Me suomalaiset ollaan yksi Euroopan viimeisiä kansoja, yksi maailman viimeisiä kansoja, jotka suostuttiin tulee pois metsästä. Me ollaan metsäläistä kansaa. Me ollaan muutamia satoja vuosia oltu sivistyneempiä. Itse asiassa me koko ihmisrotu ollaan oltu vasta häviävän pieni aika meidän koko olemassaoloajastamme sivistyksen parissa ja poissa metsän keskeltä. Mä havaitsin, kun mä aloin opiskelemaan terveyttä, että oikeastaan tällä luonnollisuudella on aika iso merkitys meidän terveydelle. Ja mä tulin kertoa teille omaa tarinaani siitä, miten mä villiinnyttämällä itseäni niin miehestä, joka kärsi kaamosmasennuksesta, kausiflunssasta ja kroonisista selkävaivoista, tuli mies, joka on täynnä elämäiloa ja on terve ja on halukas auttaa muita ja tätä planeettaa voimaan paremmin. Siitä on tänään kyse ja huipputerveyttä villiintymällä. Me ollaan menty metsästä urbaaneihin ympäristöihin. Me ollaan eriytetty itsemme muusta luonnosta rakentamalla itsellemme tämmöisiä keinotekoisia ympäristöjä, keinotekoista materiaaleista ja suorista muodoista, joita ei löydy luonnosta. Pelkästään luonnon pehmeiden pyöreiden muotojen tuijottaminen lisää meidän luovuutta. Tämmöinen ympäristö ei sitä tee. Suomessa ei onneksi vielä ihan tällaista ole, mutta sitä kohti me ollaan kovaa menossa. Mikä mulla kaikista konkreettisimmin lähti avaamaan silmiä tämän luonnosta irrallisuuden suhteen, oli ruoka, siihen liittyvät havainnot. Tässä on kaksi ainetta, joita et välttämättä molempia pidä ruokana, voikukka ja lehtisalaatti. Lehtisalaatti me tunnetaan ruokana, me viljellään sitä meidän puutarhoissa. Se on yksi yleisimpiä kasviksia, mitä me syödään. Se on hyvin ravinneköyhää ja hyvin heikko kasvi. Se ei selviä luonnossa ilman ihmisen huolenpitoa. Jos me kasvataan lehtisalaattia, niin me joudutaan vartioimaan sitä, ettei voikukka tuu ja valtaa se elintilaa. Voikukka on villi kasvi, joka pystyy ottamaan itselleen elintilaa tuolta lehtisalaatilta. Jos ihmiset poistuis, lehtisalaatit poistuis ja voikukat jäis. Niinpä mä oon todennut, että on parempi juttu syödä tuota voikukkaa, ja itse asiassa kun alat tutkimaan niiden ravitsemuksellista sisältöä, niin sä huomaat, että on ihan eri juttu sun terveydelle syödä tuota voikukkaa. Plus, se on ilmasta. Peltoviljely on perinteisin tapa, millä me tuotetaan massoille ruokaa, jatkuvaa taistelua, metsää, luontoa vastaan. Me hakataan metsä alas, istutetaan yhtä kasvilajia ja kasvatetaan uudelleen ja uudelleen sitä samaa kasvilajia. Ei koskaan päästetä tulemaan tuota metsää takaisin siihen pellon päälle, joka koittaa hyökyä. Ja tällä tavalla me tuotetaan itsellemme ravinneköyhää ruokaa. Me aiheutetaan ongelmia siinä, kun me viljellään vain yhtä kasvia samalla pellolla. Niin tuholaiset tulee sinne, me tarvitaan kasvinsuojeluaineita. Ja se on hyvin kestämätön tie ruoantuotannossa. Samalla tavalla, kun me ollaan alettu käyttää jalostettuja kasveja meidän ruoantuotannossa, niin käytetään myös jalostettuja eläimiä. Me ollaan jalostettu ympärillemme organismeja, joiden kanssa me ollaan tekemissä. Periaatteessa suurin osa kaikista organismeista, minkä kanssa me ollaan tekemissä, on meidän itse luomia. Tässä on yksi esimerkki. Lehmä syötetään soijalla, maissilla, vehnällä, hyvin yksipuolisella ruokavaliolla. Ja sitten me joudutaan tuuppaamaan niihin antibiootteja, että ne pysyy terveenä, kun ne saa niin huonoa ruokaa. Tässä on toinen mun yksi lempieläimiä, peura. Nimi jotenkin kiehtoo. Pystyy syömään 400 eri kasvilajia Suomen luonnosta. Valkohäntäpeura, tuotiin niitä 30-luvulla muutamia Suomeen. Nyt niitä on täällä kymmeniä tuhansia. Tulee tulla toimeen, kun se osaa syödä 400 eri kasvilajia fiksusti. Et periaatteessa mun mielestä, jos mä syön lehmää, niin se on vähän niin kuin mä söisin kahta kasvilajia lihamuodossa. Mutta jos mä syön peuraa, niin mä syön 400 eri kasvilajia lihamuodossa. Niin se on vähän niin kuin monipuolisempi paletti. Samalla lailla, kun me ollaan jalostettu kasvit ja eläimet, niin meidän ruoassa niin me ollaan myös jalostettu meidän parhaat ystävät luonnosta. Me ollaan jalostettu sudesta, koira, ja tässä on niin kuin yksi aika pitkälle viety versio, chihuahua. Pystyttekö kuvittelemaan chihuahua karkaamassa teiltä tuonne luontoon takaisin?
ja tulossa joskus kuukauden päästä takaisin sille, että meikä voi ihan hyvin. Se ei pysty palaamaan sinne luontoon. Ja sama, mikä me ollaan tehty sudelle, koiralle, me ollaan tehty itsellemme. Meidän on aika mahdotonta palata enää tuonne luontoon. Meistä on tullut heikompi ihminen kuin mitä me ennen oltiin, hyvin lyhyessä ajassa, henkisesti ja fyysisesti. Kasvitieteilijä Arthur Haynes käyttää termiä Homo sapiens domesticus fragile. Heikko, hauras ihminen. Miksei muut eläimet tarvitse silmälaseja? No, niin. No, mun ratkaisu on ollut villinnyttää itseäni. Ja sen pystyy tekemään osana modernia elämää. Se joskus saattaa näyttää tältä. Rajuimmillaan. Mutta sen voi tehdä myös vähän biedommalla tavalla. Ei tarvitse välttämättä lähteä alasti metsään heilumaan, siitä joutuu aika äkkiä putkaan, varsinkin näin kaupunkiolosuhteissa. Okei, mä esittelen teille 4 tapaa, miten te pystytte helposti lisäämään teidän terveyttä ja teidän luontoyhteyttä villiintymällä. Ensimmäinen on villiruoka. Sitä on meillä Suomessa kaikkialla tarjolla puolet vuodesta kesäaikaa helposti, talviaikaa huomattavasti haastavammin. Mutta sen kerääminen, syöminen on monella tapaa fyysisesti, henkisesti parantavaa toimintaa. Yksi tapa, miten mä tykkään hankkia villiruokaa, on jousimetsästys. En ole ikinä vielä saanut saalista, mutta se on hauskaa, varsinkin kun kaverin kanssa menee sitä tekemään. No, koska en ole vielä saanut saalista, niin olen sitten joutunut menemään metsästysreissulta ehkä pakastealtaan kautta kotiin. Mutta jos menee kasveja jahtaamaan, niin ne pysyy paikallaan. Ne saa huomattavasti helpommin kiinni. Tuoreus, laatu, oikea hinta, villiruuassa kohdallaan. Ilmasta saat poimia mistä vaan. Ja varmasti tuoretta. Suomalaiset huippukokit, maailman huippukokit, käyttää nykyään villiruokaa, koska villiruoassa on voimakkaita makuja, mikä on jalostetusta ruoasta kadonnut. Ja ne hakee niitä voimakkaita makuja, jotka on myös yhteydessä siihen terveellisyyteen. Lääkinnälliset, voimakkaamakuiset komponentit. Lääkinnällisyys, terveellisyys ja maku kulkee käsi kädessä. Yksi helppo kasvi, mistä aloittaa villiruokien käyttö, nokkonen, kaikki tunnistaa. Se on se, mikä polttaa, kun menet tuonne kävelemään kesällä. Helppo käyttää, helppo tunnistaa, huippuravinteikas. Toinen, aiemmin mainittu voikukka, 2 lajia. Nämä kun tunnet, niin koko kesän sulla on ilmasta salaattia tuolla tarjolla monipuoliseen käyttöön. Toinen puoli. Lisään tähän vielä. Siis näitä kaikkia löytyy myös kaupasta, voikukkaa, nokkosta. Ei tarvitse välttämättä lähteä kerää, sä voit mennä myös ostaa. Sopeudu kylmään. Tämä oli semmoinen, mikä aukesi mulle aika konkreettisesti. Me pystytään sopeutumaan kylmään. Me ollaan totuttu tasalämpöisiin olosuhteisiin, mutta jos me vähän mennään ulos meidän mukavuusalueelta, me huomataan, että itse asiassa me pystytään kestämään aika paljon paremmin kylmyyttä. Ja harjoitukset on Suomessa helppo aloittaa luonnonvesistä. No, tuo jääpalan koko on ehkä vähän liioteltu noissa lämpötiloissa. Mutta ei välttämättä tarvitse aloittaa avannosta, merestä, järvestä. Ihan kylmä suihku kaupunkiolosuhteissa, hyvin helppo rutiinoida osaksi joka päivästä elämää. Käyt lämpimässä suihkussa, lopuksi käännät kylmälle, maksimikylmälle, ja oot sinne vähän aikaa, hengittelet rauhallisesti, annat hengityksen tasaantua. Kun sä tulet ulos suihkusta, niin sä voit paremmin. Sulla on nopeampi ääreisverenkierto ja aineenvaihdunta, ja sun rasva palaa tehokkaammin. Eli auttaa myös ylipainoisia. 3. Liiku luonnollisesti. Me ollaan yksi apinalajeista. Jos muita apinalajeja mietitte, laitettaisiin joku gorilla hotellihuoneeseen ja syötettäisiin sille maailman parasta ruokaa, mutta ei päästä sitä liikkuun mihinkään, vaan laitettaisiin se makaamaan sängyllä ja katsoa TV:tä, niin kuinka kauan se gorilla pysyisi terveenä? Ja sitten me kuitenkin itse kuvitellaan, että me voitaisiin pysyä terveenä liikkumatta. No ei me voida. Meidänkin pitäisi mennä puuhun välillä. No on helpompiakin tapoja lisätä luonnollista liikettä kuin puuhun kiipeäminen. Jussi Venäläinen tulee tänään puhumaan niistä lisää. 4. On sen luontoyhteyden löytäminen. Nämä kaikki aiemmat pohjustaa sitä, että meidän pitäisi
oppia kuuntelemaan ja kunnioittaa luontoa. Me ei voida suojella luontoa järkevästi, jos me ei hiljennytä luonnon äärellä. Luonto, metsässä kävely on parasta terapiaa. Kun sä menet tuonne metsään kävelemään, niin pelkästään se luonnon katselu tekee sulle hyvää. Kaikkien yhdisteiden hengittäminen, mitä siellä ilmassa on. Ja se ehkäisee allergioita, alentaa stressiä. Parasta meditointia, mitä mä oon keksinyt. Kun sen tekee ystävien kanssa, niin se on huomattavasti helpompaa ja mukavampaa. Tällä villiintymisellä on maailmanlaajuinen liike. Rewilding löytyy netistä vaikka kuinka paljon dataa. Ihmiset on alkanut heräämään siihen, että osana urbaania elämää pystyy löytämään tapoja mennä kohti luonnonmukaisuutta ja kääntämään omaa terveyttä, omaa evoluutiota kohti parempaa, ettei tulisikaan enää heikompaa ja heikompaa ihmistä planeetalle. Lapset on meidän parhaita opettajia luontoyhteyden kanssa. Tässä on mun tyttöystävä 5-vuotiaan pojan poimia metsämansikka. Siinä on ollut viime kesänä mun paras villiruokien keruu luontoyhteyden hakija kaveri. Lapsille kun opetat luonnosta asioita, niin niillä on luontainen taipumus alkaa tutkimaan kyseenalaistamatta kaikkea, työntää kaikkea suuhunsa. Me vanhemmat usein ollaan hysteerisiä, että älä syö mitään, älä mene sinne. Mutta lapset oikeasti, se niiden tapa lähestyä luontoa on loistava. Mä oon itse asiassa tajunnut lasten kautta, että yksi parhaita tapoja oppia tunnistamaan esimerkiksi uusia kasveja on se, että menee ja hiljentyy kasvi ääreen, ottaa ehkä jonkun mustikanlehen suuhun, tunnustelee miltä se tuntuu suussa, hengittelee ja hiljentyy. Kun hiljentyy luonnon äärellä, niin se kokemus muuttuu. Ja vaan sillä lailla, että oppii ymmärtää, kunnioittaa sitä luontoa ja kokemaan itsensä osana sitä luonnon ekosysteemiä, eikä siitä erillisenä. Ja vaan sillä lailla me voidaan oppia kunnioittaa tätä planeettaa, luontoa, niin että me osataan kohdella sitä oikein. Oma terveys paranee, kun palaa takaisin luontoon, ja samalla koko luonnon terveys paranee. Luonnon ja ihmisen terveys on yhtä. Villiintykää. Kiitos.